5 minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen lähti mukaan peliin. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää mielisairaalaan lauantai-iltaan kello 8 huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei voi uskoa. Antti, terve! Hei kulta. Sä lähit peliin mukaan sentään. En ikinä. Luoja kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Joo. Niin, kuka on kuvassa, tai ei kuka, vaan kuka on kuvassa? Ismo Laitela. Totta kai. Ei oo Antti. Ei oo. Antti. Jonkinlaisia hirviöitä ne kuitenkin on. Älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Vai menikö homolta pupupöksyyn? Ai mulla? Joo. On, totta kai. Teillä noi systeemit pelaa. Nahkaset, semmoset punaiset. Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä töihin. Heippa! Joo, hei hei. Nyt jätkät juman kautta sitä luukkua auki sen verran, että se paljastuu. Mikä se esine on? Väärät vastaukset edelleen rullaa tuossa alan reunassa. Eli älä vastaa niitä missään nimessä, sillä muuten menee sinun vuorosi hukkaan. 425 €. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo jätä hallo! Terve! Mistäs päin Kimi oot? Suoni Kohjutissa. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain... Niin on, ottanut lisää velkaa. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? Karvanen, Elina tai Ismo. Ei ole puuhöylä. Sä ootkin fiksu tyttö. Se oli Seppo Taalasmaa. Tai Kristo, tai Kari, tai Ulla, tai Äidils, tai Maija, tai Röllityttö. Hii. Kohta täällä edellään kuule kuin kartanossa. Sanotaan näin, että... Meidän netti on hävinnyt. Siitä on myynti-ilmoitus netissä, ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. Mitä täällä tapahtuu? Sokeria 6 kiloa. No, tuntuu näköjään siltä, että olemme pari kertaa soittaneet vahingossa tuonne mielisairaalaan. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Ainakin pelaajien jutuista päätellen, mutta ei siinä sitten mitään. Mitä helkkaria? Nyt tehdään sillä tavalla, koska tänään tuntuu olla... Terve menoa! Joo, hei hei.